Tässä videossa tulette näkemään, miten 11-vuotias Pettina tykkää hampaiden pesusta. Pettina! Sieltä se Pettina tulee. Aloitetaan hampaiden pesu. Tässä talossa asuu 2 muutakin koiraa ja kaikkien koirien hampaita harjataan ja Pettina on harjannut hampaat ihan pikkukoirasta lähtien. No niin, aloitetaan. Kuten näette, niin Pettina tykkää kovasti tästä hommasta. Ottaa oikein. Noin, sieltä näkyykin Pettina hyvät terveet hampaat, kun niitä on harjattu. Noin. Kieli siellä meinaa vispata välillä, mutta ihan pötköttelee nätisti tässä hommassa. Pettina ei ole tosiaan koskaan käynyt eläinlääkärissä hammaskiven poistossa. Hampaita on toki tarkistettu siellä, mutta ei ole päässyt kertymään hammaskiveä, kun Pettina syö luita säännölliseksi, pureskii luita ja sitten näitä hampaita harjataan säännöllisesti, niin sitä hammaskiveä ei pääse muodostumaan. SEY Raahe ry on järjestämässä vähän semmoista pientä kampanjaa koirien hammashoidon hyväksi tässä keväällä, että olkaahan kuulolla.